Se veijari. Joo. Mä kävisin nyt kattoo noin. Niin mä ajattelin, että peikkeri. Kodas koton. Niin. Eija. Leivontakujalle. Stop. Red Plan. Mä luulen, että se on joku kirja. Siellä ehkä. That is not the one I need. Eikö sekin poisonous? No on niinku samassa järjestyksessä vielä. Mitkä? Varastetut kasvit. Niin. No täällä. Here it is. Sitä mä en ehtinyt katsoa, että mikä... Olisiko toi joku kiinalainen? Kyllä toi Mut löytyisikö se... En lopuksi saas. Eikö siellä ollut joku toinenkin? Ei oo. Kolmaskin. Et se on vaan noin. Tässä... Why not dynamite? Typewriter is the future. Prussian militarism. No. Chemistry oli täällä, mutta ei se tää näytä kyllä siltä, että tää olisi. No, mutta nää on tutkimuksia. Mutta onko tuolla sit niinku kiinalaisia symboleja? Tullaan tänne vielä kattoo Hemlock Seedsia. Marks and symbols. Se on Divine Syndicate. Here it is. Divine. The Divine Syndicate is not a supplier to Kew Gardens. Besides, there is no address here. Se on varmaan siellä samassa boksissa. Branded Flower Pots. Miksi se olisi Chemistryssä? Ei se olekaan Chemistryssä, kun se on siellä... Onko se sun mielestä sanomalehdestä tai tietosanakirjasta löytyy? Se on enempää vaihtoehtoja. No, äsken sä olit siellä tutkimuksissa. Chemistry. Niin sä oot kemian lokerossa. Niin, tuot. No niin. Joten sä äsken löysit ne sun... Criminal Art. Marks and Symbols. Sä äsken löysit sen. London Guardian. Religion Symbol. That is not the one I need. Kaikkea tältäkin löytyy niinku... Here it is. No niinpä. Sitten sulle saa kirjeen. Kyllä on ollut. No sinne jää yksi vaan niitä. Eikö olisin... Lady Packenstall, se... Olet sen edellisen tyypin aika kaikuja. Mä teet päälisit ne Ne. edellis, koska mä en kirjata niistä aikaisemmista. Se on ihan mahdollista, mutta mehän ei voida sitä enää
mehän ei voida sitä enää vaihtaa. Ei voidakaan eikä tarvitsekaan voida, mutta ehkä sitten oli lopussa sitten mikä oli oikein, mikä oli väärin. Sanon kirje vielä. Tuolla on kirjankuva tuolla. Lisäkirjoita on. Ei, se on aina toi. Nyt hävii se kirjankuva tuolla. Päätyy next. Se voi olla, että ne edelliset ei ole sitten ollut silleen oikein. Find the stolen plants. Se on se plant that was used to kill the... No niin, eli pitää palata tuonne Gardeniin. Kyllä voisit lataillaan kauan. Mennään katsomaan ensimmäiseksi se Staffin asumukset. Voidaanko? Missä se nyt on kuolemassa? Tarvitaan jostain nyt se... Oli mun mielestä niinku tosta vielä tonne niinku... Ei haasteltu vielä. Tämä on sikainen kysymys. My inexperienced classes. Tää on selkeästi köyhempi ja sillä on rikoset vaatteet. I'm married, silloin varmaan työmiehen hanskat. Mr. Hamish, can you explain to us what happened to the colonial collection? It seems somewhat depleted. But, most likely maintenance work, tidying up. You're not sure then? Ottanut ne kasvit sinne pihalle. Well, I am busy. Siellä oli se Skokku. kasvokku. Niin siis se... Albert told us about the tragic death of Mr. Dunn, the late director of Kew Gardens. Tragic indeed. His heart attack was quite unexpected. As deputy director, how was your relationship with Montague Dunn? To be honest with you, Mr. Holmes, it could have been better. You see, every Tuesday he would carry out his inspection of the gardens, but it was solely to make an impression, great pretense that he cared at all. He would give out absurd orders, ignoring anyone else's opinion. He would then disappear for the rest of the week. He was what some might call a man of action. I'd say rather he was overzealous and chaotic. So after all, it was no wonder, perhaps, that he ended up like that. If you take into consideration his kind of lifestyle. Se oli jelous. You mentioned that Mr. Dunn led a particular lifestyle. Well, it's no secret that he enjoyed, celebrating, shall we say? He was a member of the London Smart Set. He was famous for it. That And? He had an eye for the ladies, to put it mildly, Mr. Holmes. Mr. Hamish, can you tell us who holds the keys to the locked greenhouses? I do. That would be Albert, Mr. Dunn's son. Yes, Albert keeps all the keys, and one can only imagine why. What do you mean? Well, he was never interested in Kew Gardens before, and now all of a sudden he's trying to act as if he owns the place. I think he wants to take over the management here. He'd do better to leave that to me. He has no experience. No, none at all. What is your opinion of Albert as a student of botany? He's useless. I often tell him so, and I can only give him cleaning tasks. Botany is not his life's work, and his father well knew it. He was furious about it. He was? Oh yes. He forced his son to work here, and he never missed an opportunity to criticize him publicly. Are you able to elaborate on that? Well,
For example, with our last exhibition here, Mr. Dunn had Albert make a presentation speech. But then, while the lad was speaking, Mr. Dunn interrupted him, asking him difficult questions, making him look like a failure. It was with the intention of making a fool of him, Mr. Holmes. That must have been terribly humiliating. Yes, he was crushed, and he had to leave. Everybody was making fun of poor Albert. That is, except for Miss Margaret White, who is such a nice lady and who always takes pity on Albert. Tällähän on paljon You tarinaa. mentioned a Miss White. No Would se on, you kun tell us menee more ensin about her? tutkii ja sitten menee... She is a Oh, student no, who works here part-time. She is quite charming indeed. She possesses a great talent for botany. You should take a look at some of her experiments that she carried out in the laboratory. Ah, if only she were not so naive. Why naive? The way she used to flutter around Mr. Montague Dunn. And why, he couldn't help but be flattered by all her attention. How could an intelligent woman such as Miss White not see through his game? I can only scratch my head and wonder. Tell me, Mr. Kyllä Hamish, riittää. do you grow the more deadly variety of plant here? You mean insectivorous? Yes, but nothing larger than that. Are you aware of the Divine Syndicate? The Divine what? Is this a joke? No, I am quite serious. What a ridiculous name. Anyway, I have never heard of this syndicate. Yes, you have. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue You're our investigation. Lying. Pitäisikö käydä kysymässä siltä? Siltä. Tässä on vielä yksi tarina tämän jälkeen. Oh. Toi on selkeästi toi, joka on tossa. Se on... Toi on se Miss White se. Näin voi olla. Where to next? Menisin juttelemaan sen Albertin kanssa. Vai kannatko katsoa se... No. Missä se Albertti nyt oli? No siinä talossa. Siinä pitäisi. Who is Miss Margaret White? Ah, Aika she's the young lady who tulee studies tolleen with silleen. me. Kaavaa. She visits here sometimes to help out with the greenhouses. In fact, she should be here today. She wanted to work at the seed house. That's the small greenhouse across from the large glass house. We noticed that a part of the colonial collection has been cleared. Ah, at the moment I'm just dealing with the storage room. I don't know much about the other rooms. Yes, you do. I imagine that your relationship with your father may have been a strained one. Yes, I cannot say that he was a kind man, for he never listened to me at all. He forced me to work here. But now, after his death, I've been pondering it over. Perhaps he wasn't so wrong about me after all. I have to follow his path, and I have to manage Kew Gardens, and I can do it. I can be as good as any other who works here. No, Would you you can't. please tell us about Martin Hamish, the deputy director? Well, I have to tell you that Mr. Hamish is not and has never been the deputy director of Kew Gardens. My father would not have tolerated it. Indeed? Well, that is most interesting. He told us that he was. Yes, because he believes that the management should be passed down to him now that my father Hän is ei dead. sanonut, että se But on in sua actual sanoa, fact, että Mr. se Hamish pitäisi only olla has the se. honour of being the garden's longest-serving employee. In fact, if we are to think logically at all, it should be me who takes over the management of Kew Gardens. Do you not have a good relationship with Mr. Hamish? I suppose so. But we have very little in common. Mr. Hamish loves his plants and Kew Gardens, and I cannot say that I share his passion. I see. And how was his relationship with your father? Oh, he hated my father. It was obvious. He would be furious whenever my father boasted of Kew Gardens in the newspapers or at conferences. He was convinced that my father was stealing all of the credit for himself. But my father treated Mr. Hamish in the same way as he treated anyone. Dismissively. With indifference. Tell me, have you ever heard of the Divine Syndicate? No, I cannot say that I have. Do you hold the keys to all of these locked doors? Yes, you can have them. But I cannot give you the keys to the cloakroom. The employees' effects are private. I am sure you understand. Thank you, young man.
We shall see you again soon. Ja nyt pitäisi löytää se kartta. Toisella toisessa. Tai sit menet sinne toiseen päin ja rupeat vaan käymään niitä huoneita läpi. Pykälä. Ei tää oo se. Kaktushuone. Ja kato, tuolla on tommosia Dry piikkejä. tropics. Piikkejä. Niin tossa. No. En tiedä missä oli piikkejä. Tää ei jumii tähän kun... No, nyt se oli se. Siinä kaaviossa. Niin. Sen sä kerrot mulle jo niinku puoli tuntia sitten. Kummattelee tätä... No, sieltä voidaan mennä. Look, Holmes, this charming lady must be Miss White. She's entering the seed house. Tosin siitä hapsin sinne. Ei, nyt voi tulla katsoa tätä karttaa. Tosta jostain niinku kiertää joksikin ympäri. Niin se on varmaan tästä sä tulet sisään. Joo, koska se meni sen Palmhousein läpi. Sitten tulee se murhahuone. Eli se äijä, se silmälasipäinen, Se istuu siellä. on tossa. Mm-hmm. Ja sitten se, tässä on se poika. Ei kun se poika on täällä. No se ekashuone. Ei niin, oliko se ekashuone, se oli poikki. Se pääsee varmaan juoksemaan jotenkin tälle puolelle. Mutta mä otin vaan sinne tänne. Tää meille käytiin vielä. Enkä mä siellä vaikka jututtaa sitä naista. Sä saat nyt päättää. No siis mehän mennään joka tapauksessa seed houseen se meni. Niin meni. Ja mehän mennään joka tapauksessa ohitse. Niin sä voit mennä vapaan tuollaista nyt kun sulla on avain. Ei, kun mennään täältä missä se... Ai joo. Tossa oli joku kyltti. Seed house. Kai sekin Mä luulen, että se vaan toi. No sama kartta. Open. Niinku se oli... Niinku... Se niinku, että Caesarin siemeniä. Day to you. Ah, You have some very beautiful plants here. Why, thank you, sir. And good day to you too. But Oh, I do beg your pardon. My name is Dr. John Watson. This is my good friend, Mr. Sherlock Holmes. I am honored to make your acquaintance, gentlemen. My name is Margaret White. Excuse me, but are you Sherlock Holmes, the great detective? Yes, I am he. What a pleasure to see you here at Kew Gardens. Are you working on a case? Yes, Hey. a theft of plants that took place here a few days ago after their most recent exhibition. Oh, yes, of course. I quite forgot about that. expensive perfume. Sitä ei pysty käykään muuta kuin kertoa muuta kuin working hands. No toi on kauhean H.O. kun katsoo sen nykyisiä vaatteita tai sitten että sillä on kallista parfyymiä. Oh, it's quite understandable that you might forget about the theft of the plants, miss, after the tragedy that took place here. Yes. The director was a truly good man. It is such a terrible misfortune. Would you happen to know Tässä on why kyllä paljon part of the kysyttävää. colonial Aikaisemmin oli collection was niinku cleared? 2 tai 3. No, I have never been there. Do you work here? Part-time only. I am a biology student at the London University. I attend the same classes as the son of Mr. Montague Dunn. That is how I found my chance to work here for part of my thesis, you see. It is a great honour.
How well did you know Mr. Montague Dunn? He was a master, a great leader. I saw him almost as a spiritual father. He had an exceptional nature? Oh yes, indeed. He was always so active and so optimistic and very nice to me. Onks tää se, että kun se oli Although naisten he could perään? behave harshly towards his son. Mietin Why kanssa, so? että onko He loved his Onko se son johtanut dearly tuollaiseen and wanted the parfyymiin? very best for him. It made him extremely Sekin. demanding. Albert, who is naturally shy, suffered because of it. The Divine Syndicate. Does that name mean anything to you, by any chance? Not at all. But it is a very pretty name. Is it? Most of the doors in Kew Gardens are locked. Do you have a key to this room? Oh, yes. Albert gave me a set of duplicate keys. He agreed I might carry out my studies without disturbing him. It is only temporary. Thank you, miss. None of the Thank three you. people who work at Kew Gardens know why half of the colonial collection was cleared. So, someone is lying. It is obvious. Älä räikkää. Ja se Agios on sillä varmaan joku syy. Sen saa. Tuossa jos olisi katsellut, kun oli ikkunasta tuohon päähän, ne olisi kopsahtanut. Sano mitään. Sä oot käynyt niitä keskialueita läpi. En käynyt keskialueita läpi. Et Olisi vielä käydä keskialueen läpi, jos mulla olisi. tätä keskialueen. Mä en usko, että sieltä oli... Mä voin käydä kurkkaamassa, mutta... Ei täällä ole se karttaa sinne. No se on 2 Se on tänne päin. tuonne päin. Sä joudut näköjään mennä sen nurtsen läpi. Tässä ei pääse sisään. Eikö se ole tässä tapahtunut? Oh. No. Jurak. Champagne. Champagne. Montague Dunn had good taste. French wine. A remarkable vintage. Newspapers discussing Kew Gardens. Se oli se rytskä. Mm. Et ehkä niillä oli suhde. Enempää. Ai sit. A photograph of Montague Dunn and Reynold Hamish. Jaha. Tässä muuten ollut putsleja. Yksi putsle olisi edellisessä. Mm. Tää on tän tehtävä eka putsle. Jaha. Se on sillä, että pitää miettiä, että onko se sillä, että kun
Ja sitten tältä puolelta 2. Sitten tästä kohtaa ei enää pysty sanomaan, mutta se oli näköjään tonne päin. Nyt se on pakko olla tänne. Tai ei pakko olla, mutta on. Ja tässä on niinku. Eli siis 2, 2 ja sitten on 3. Onks 4? Ei, 3. 2, 2, 3. Sitten kokeile 1. Toiselle puolelle 1 vai 2. Vai 3. Käytössä 3. 4. Ei se voi olla 4 enää. Tosi ehkä ne on just tehnyt sille, että kyllä se voi. Ei se ollut. Nyt se on taas toisella puolella. Monta sä sieltä käänsit? 1. Eli se on ollut vähintään 2. Kaksi, 3. Siltä puolelta sitten 3. Ja sitten seuraavaksi 4. Täällä oli 1. Aha, Eikö se ollut? Ei sitten ollutkaan. ei ole ollut yhtään missään. On ollut 2 ja 2 ja 3 ja 3. Sillä puolella. Toisella puolella 3. Ei kuule vasemmalle kuin. Sitten toiselle puolelle 3. Ja sitten sille seuraavalle puolelle vähintään 2. Kolme. Niin. Vai 4? 4. Oli 4. Oli 5. 6 ei enää ollut. 2, 2, 3, 3. Ja sitten 5. Eli siis kun sä näet, että tuossa kun tää on isompi rako, niin sit se on niinku... Nyt käännä. Niin mä luulen, että se on ne loput 5 on sitten toisesta. Ei Piipittää. kauhean varma kassakaappi ole tämäkään.